Tänään meillä on Ratinassa aarteen metsästystä. Siiri, sulla on 15 minuuttia aikaa etsiä aarteet ja alkaa nyt. Okei, mennään. Se on mustaa, muttei kahvia. Se on riisiä, muttei valkosta. Ratinaan on auennut ruohonjuuri, joten mä tuun ensimmäisen katsoa täältä. Ei. Nyt mä oon täällä ruoanlaittopisteellä. Katsotaan löytyisikö täältä. Siis, tänne on pakko olla mustaa riisiä. Siis tää toka vihje on aika vaikea, koska mistä kaupasta saa tällaisen? Siis nyt mä oon etsinyt täältä Lidlistä, mutta täältä ei kyllä löydy, joten mennäänkin toiseen kauppaan. Totta kai, täältähän se löytyi. Ja siis pakko päästä maistaa. Okei, siis tää kolmas vihje on vaikea ja aika käy vähiin, eli löydät aarteen sieltä, missä karhu kaataa kaakaota ja värityskynät pääsee hommiin. Mikäköhän se voisi olla? Okei, tän on pakko löytyä suomalaisesta kirjakaupasta, koska muihin mulla ei ole enää aikaa mennä. Apua, mun aika loppuu. Oiskohan se tää? Huhhuh, siis yksi aarre jäi löytämättä. Kommentoi alle, pitäisikö mun yrittää uudelleen.